eBookersilla on nyt kesän paras hotelliale. eBookers halusi konkretisoida hotellikampanjan suoraan ihmiseltä ihmiselle ja luomalla hotellihuoneen toimistonsa ikkunaan Yrjönkadun ja Kalevankadun kulmaan saatiinkin kampanjaan eloa sanan varsinaisessa merkityksessä. Huoneessa on majaillut Joonas nyt jo 3. vuorokautta ja viihtyy hetki hetkeltä paremmin. Malttaako hän muuttaa omaan kotiinsa tästä hotellista koskaan enää takaisin? Joonas on viettänyt aikaansa lukien pääsykokeisiin, jututtaen asiakkaita, pelaillen milloin baseballia tai tennistä, sekä tietysti näin vapun aikaan tyttöystävänsä kanssa champagnea juhlamielellä nauttien. Vähän tekis mieli heilauttaa, että niin kun lähtis tästä ja sit roiskuis kamera tai kohta ampu. Okei. Ei osunut. Ikkunan takaa ihmettelijöistä monet ovat samalla varanneet oman hotellihuoneensa maailmalta. Yön syvinä tunteina hehkeät tyttöporukat ovat jääneet ihailemaan mallimaista Joonasta, palaten seuraavana päivänä nettiin katsomaan webbikameran suoraa lähetystä, osallistuen näin tähän eBookersin uskomattomaan mainoskampanjaan. Tule sinäkin eBookersille Kalevankadulle moikkaamaan Joonasta, osallistumaan kilpailuun ja varaamaan seuraava matkasi. Ja muistathan, että olemme Joonaksen kanssa myös Facebookissa. Passion for Travel, ebookers.fi. Hyvä vaan. Hyvä vaan. Ei hoi tästä. Tästä se lähtee.